saamen kielet ovat eläneet Pohjoismaiden ja Venäjän pohjoisosissa tuhansia vuosia. Ne ovat osa rikasta saamelaista kulttuuria, joka on kukoistanut arktisissa olosuhteissa ja yöttömien öiden maagisuudessa. Vaikka monet saamen kielet ovat uhanalaisia, ne ovat edelleen elinvoimaisia ja olennainen osa saamelaisten identiteettiä. Tämä video sukeltaa syvemmälle saamen kielten maailmaan, niiden merkitykseen ja siihen, miten digitaalinen aikakausi on tuonut mukanaan uusia mahdollisuuksia kielten ylläpitämiseksi ja säilyttämiseksi tuleville sukupolville. Kieli on paljon enemmän kuin vain väline kommunikoida. Se on kulttuurin sydän ja sielu. Saamen kielissä on sanoja ja ilmaisuja, jotka heijastavat saamelaisten syvää yhteyttä luontoon, vuodenaikoihin ja perinteisiin rituaaleihin. Nämä kielet kertovat tarinoita, lauluja ja legendoja, jotka ovat siirtyneet sukupolvelta toiselle, muodostaen sillan menneisyyden ja nykyisyyden välille. Kulttuuri ja kieli ovat erottamattomasti yhteydessä toisiinsa. Kun kieli katoaa, sen mukana katoavat myös kulttuurin ainutlaatuiset näkökulmat, arvot ja perinteet. Saamelaisten kulttuurissa kielen säilyttäminen on keskeistä, sillä se on avain heidän identiteettiinsä, historiaansa ja perinteiseen elämäntapaansa. Saamen kieli ei ole vain väline kommunikoida, vaan se on myös tapa ilmaista rakkautta, kunnioitusta ja yhteyttä maahan, joka on ruokkinut ja suojellut saamelaisia sukupolvien ajan. Saamelaisalueilla lapsilla ja nuorilla on hyvät edellytykset käyttää saamea ja pitää kielitaitoa yllä. Mutta näin hyvä tilanne ei välttämättä ole muualla asuvilla saamelaisilla. Tästä aiheesta jatkaa tutkija Outi Laiti. Saamelaisalueesta sen verran tiedän, että siellä niin kun on vielä niin kun oikein mahdollista sekin, että lapset opettelee tyyliin pikkukakkosesta sen suomen kielen vasta. Eli niin kun pystytään pitämään niin suljettuja kieliympäristöjä, että se kielitaito on tosiaan se pohjoissaame. Ja sillä hyvä, että se kieli, suomen kieli tulee vasta myöhemmin. Että totta kai niin kun Etelä-Suomessa sitten, missä ei ole sitä tavallaan lain, niin kuin kielilainkaan turvaa, se rajoittuu vaan sinne saamelaisalueelle, niin onhan se heti haastavampaa. Mutta että tällä hetkellä tiedän, että siihen tueksi on nimenomaan tullut tämmöisiä saamen kielen etäopetushankkeita, joka Utsjoki johtaa. Sitten on niin kuin olemassa esimerkiksi Helsingissä on saamenkielinen varhaiskasvatus, kielikylpyluokka, niin poispäin, että kyllä se niin kuin sitä tuetaan, sitä kielen elpymistä, ja näissä alkaa niin kuin olla siis oppilaita sillain koko ajan enenevissä määrin. Mutta haastavaahan se on tietenkin sitten niin kuin siinä valtakielen ympäristössä se kielisyys, että et niin kuin totta kai enemmänkin voisi olla. Esimerkiksi elokuvat ja musiikki ovat keskeisiä tekijöitä kulttuurin eteenpäin viemisessä. Saamenkielisiä ja saamelaisuudesta kertovia elokuvia on tehty useita, ja joitakin niistä on jopa palkittu kansainvälisesti. Saamelaispappi Mari Valjakka kertoo yhden esimerkin häntä kiinnostavasta elokuvasta. Mä en ole vielä nähnyt tätä elokuvaa, mutta mulla on nyt niin kuin ainakin tämmöisellä omalla to-do-listalla niin, katsoa tästä nuoresta räppäristä elokuvaa, eli onko hänen artistin nimensä nyt sitten Young Miku vai mikä se nyt onkaan, mutta Mikku Laiti. Ja hän siis räppää pohjoissaameksi ja osallistui tähän Talent-ohjelmaan aikanaan. Niin hänestä on tehty tällainen dokkari, niin kun Revontulten räppäri. Niin se ainakin itsellä nyt on niin kuin listalla, että pitää tutustua siihen. Otsotallulla Sapmelatsa Arvevirralla Sämmä, ja tää on jakanto jotke vanhemmittisparkku. Mutta muslaa vähän sierää plana pahtevoida vaaras. Mun nauttan, ahtelan aina Sapmelas Suomas, kuhtelaa täkkär kilvohalla, missä luehtastan säämekilliä käktialta. Täällä almalahkai karraäsi. Te on iskä ätte herra syyni, muu ja puhka ei erätä, vaikka niitä vaimo häpne toivo muni tuo ennen säätä. Harla Pieskin sisarukset ovat Utsjoelta lähtöisin olevia nuoria tanssijoita.
Heidän opiskellessaan brysseliläisessä nykytanssin koulussa he harjoittelivat koreografiaa EU Saami Week-tapahtumaa varten ja laittoivat tanssisalissa soimaan saamelaista musiikkia. Heidän omien sanojensa mukaan tunne oli sama, joka tulee, kun saamelaiset kokoontuvat yhteen ja pystyn puhumaan omaa kieltäni ja olemaan ihmisten kanssa, jotka ymmärtävät minua ja minä ymmärrän heitä. Musiikki yhdistettynä tanssiin voi olla todella voimakas kokemus. Sanaton kulttuuri voi siis toimia tärkeänä osana kielen tuntemista ja myöskin ymmärtämistä. Digitaalisuus ja teknologia eivät ole uhka saamen kielelle, vaan pikemminkin mahdollisuus. Ne auttavat säilyttämään ja vahvistamaan saamelaista kulttuuria ja identiteettiä nykypäivän maailmassa. Sosiaalinen media ja digitaaliset yhteisöt yhdistävät saamelaisia ympäri maailman. Ne tarjoavat alustan, jossa saamelaiset voivat jakaa kokemuksiaan, oppia toisiltaan ja vahvistaa yhteistä identiteettiään. Suomessa on noin 10 000 saamelaista ja heistä yli 60% asuu kotiseutualueensa ulkopuolella, mikä asettaa saamenkieliselle opetukselle, palveluille ja tiedonvälitykselle uudenlaisia vaatimuksia. Saamelaiset ovat olleet osa pohjoista maisemaa tuhansien vuosien ajan. Digitaalisen median avulla he voivat varmistaa, että heidän kielensä, kulttuurinsa elävät vielä tuhansien vuosien päästä. Sosiaalisessa mediassa saamelaisuus näkyy monellakin tapaa. Niin kuin sanotaanko, että kun sisällön tuottajia on kuitenkin hyvin rajallinen määrä, niin yleensä se sisältö, mitä tuotetaan, niin se helposti sit voi levitä myöskin naapurimaassa. Hyvä esimerkki, että mä kuvasin meidän kirkolle Isä meidän rukouksen joskus saameksi sellaisen videon. Ja nyt siitä on jo useampi vuosi aikaa, ja tänä syksynä yksi Norjan pappi tuli sanomaan mulle, että hei, mä tiedän sut siitä yhdeltä videolta, että mä oon näyttänyt sitä meidän nuorille. Että se vaan niin kuin ehkä kertoo siitä, että tosiaan me puhutaan, niin kuin esimerkiksi Pohjois-Saameahan puhutaan Ruotsissa, Norjassa ja Suomessa, niin ei sillä ole mitään väliä, että mistä maasta se sisältö niin kuin tulee, koska me ollaan yhtä kansaa 4 valtion niin kuin alueella, niin se on niin kuin se on kyllä ihan mieletön juttu, että todellakin, ja sitä pitäisi hyödyntää entistä enemmän. Jimin, ton kohtelea almis. Pasu huvvostu namma, pohtos tu riihka, shattos tu tahtu. Mo almis, nu maittai iet nama alte. Sosiaalinen media on parhaimmillaan tärkeä työkalu kielen ja kulttuurin ylläpitämisessä. Ja mitä paremmin erilaisia alustoja pystytään hyödyntämään, niin sen parempi. Tästä aiheesta jatkaa Outi Laiti. Työkalu siinä, missä todella monet muutkin työkalut. Eli itse näen, että totta kai niin kuin mikä tahansa näistä uusista media-alustoista, että se kieli löytää sinne tiensä, niin se on aina tärkeää. Koska sitten se on taas askel eteenpäin. Et jos meillä yleistyy paljon semmoisia media-alustoja, jotka vie ihmisiltä aikaa, mutta siellä ei ole niinku mahdollista vaikka jonkun kielituen puutteen vuoksi sitä omaa kieltä käyttää, niin kyllähän me tiedetään, että se on silloin aika mahdoton yhtälö. Et mitä enemmän oikeastaan niinku löytyy kielenkäyttöympäristöjä, niin sitä arkisemmaksi se kielenkäyttö tulee. Ja tässä ihan niin kuin viimeisinä vuosina niin on esimerkiksi löydetty tämmöinen tietysti verkkopelaamisen, eli se, että meillä on olemassa vaikka näitä avoimen maailman hiekkalaatikkotyyppisiä Minecrafteja ja muita, niin
sen pelin äärelle voidaan rakentaa vaikka pohjoissaamen kielistä iltapäiväkerhotoimintaa tai muuta. Että se itse pelisisältö ei tarvitse olla millään tavalla mitenkään kulttuurista tai sinne päinkään. Että siellä voidaan toki sellaista sisältöä tehdä, mutta sitten niin kun, että meillä on mahdollista kuitenkin rakentaa siihen vaikka kokonaan tämmöinen saamenkielinen Discord-ympäristö. Ja siellä sitten niin kuin opettaa sitä pelitoimintaa, että se käydäänkin pohjoissaameksi tai näin. Ja se hirveän paljon auttaa myös siinä, että saamelaislapsista ja nuorista iso osa asuu jo saamelaisalueen ulkopuolella. Että siinä se verkostoituminen ja tavallaan se tietyllä kielellä toimiminen, yhteyden pitäminen Suomeen, Norjaan, saamelaisten välillä ja saamelaisnuorten välillä, niin sitä on mahdollista tehdä näissä verkkoympäristöissä ja se taas lyhentää välimatkoja, helpottaa tämän toiminnan järjestämistä, sen saavutettavuutta, kaikkea tämmöistä. Niin näissä tilanteissahan tämä on toiminut tosi mainiosti. Saamenkielistä sosiaalisen median sisältöä löytyy verkosta ja joillekin saamenkielisille se saattaa olla hyvinkin tärkeä tapa ylläpitää omaa kielitaitoa ja kulttuuria. Mari Valjakka kertoo tästä yhden esimerkin. Mä itse tykkään jotenkin ihan valtavasti seurata Instagramissa tämmöistä kanavaa, kun tämä on Ylen tuote, Yle Sohkar Shohka, tämmöinen sitä sisältöä tekee siellä semmoiset saamelaiset nuoret aikuiset ja hyvin paljon tämmöisiä reelsejä ja huumorijuttuja ja kaikkea. Ja se huumori jotenkin uppoaa ehkä muuhun. Ja se on mun mielestä niinku, se on ollut jotenkin silleen tosi piristävää ja hyvää sisältöä ja muuta. Ja se yleensä aina niinku just tapahtuu saamen kielellä ja se on mun mielestä jotenkin, ei ole yhtään sellaista ryppyotsaista, niin musta se on ihana juttu ja semmoinen jotenkin tosi virkistävä tuulahdus. Mutta on tietysti paljon muitakin, että mistä kukakin tykkää. Niin. Peja suorman valustis olmosko te ii, lah sämmilas liikojatantus tait aasiit. Is peja enopko vitta suorman valusta tulla sämmilas google. Mankaus sämikeela lii. Uat sumun nii tieva sämmilas ketatyöji uestit. Liu häyskilevä sämmilas. Lautus potsuu. Oon TikTok famous. Tai nää on mun gove TikTokka. Lihkus taas olla manka siedellään vuoi. Ton saat tansu. Kähtsäri siedellään filteri. Tuota. Uossalla sit trendaita. Addes tallat. Mutta viehtään! Rela table, sami problems. Köt kielak olmochan muu särnumli hirmat hiloi haloi. Suma kiela se he mu anaraskila vähän liikes en muu. Särnumli takkar. Hives. Kus mietan olma saanit. Eikökin hena oli takkar kultali. Saamen kieltä käytetään sosiaalisessa mediassa, mutta riippuu paljon käyttäjästä, kuinka paljon hän näkee sisältöä milläkin kielellä. Saamen kielen käyttö sosiaalisessa mediassa ei kuitenkaan välttämättä ole aina itsestäänselvyys. Mukaan on mahtunut myös haasteita ja ratkaisevaa voi olla se, tukeeko esimerkiksi välineet tai sovellukset saamen kielessä käytettyjä merkkejä. Outi ja Laiti jatkaa tästä aiheesta. No omassa sosiaalisessa mediassa, kun tämä kuplautuminen on tietenkin tosiasia, niin minullahan on niin paljon kaiken näköistä siis saameksi ja saamelaisaiheista ja ties mistä aina sosiaalisen median fiidit täynnä, että tietenkin minun media näyttää heti siltä, että siis muunlaisia kieliä nyt paljon olekaan. Mutta siis kyllähän siis jossain vaiheessa oli jopa siis ihan tämmöisiä ei ne nyt kampanjoita ollut, mutta siis, että päivitetään sitä sosiaalista mediaa saameksi. Ja tähän on myös tietysti nuoriakin kannustettu, että sitä voi näin tuottaa, mutta siis aika useasti se on ehkä nykyään niin, että siis saamen kieli voi olla siellä se ensimmäinen kieli, millä tehdään vaikka sosiaalisen median sisältöä, mutta sen rinnalle nostetaan sitten joku toinen esimerkiksi valtakieli sieltä, englanti, suomi, joku muu, että et niin kuin semmoisia 100-prosenttisesti jollain saamen kielistä niin kuin kielisiä päivityksiä, niin
ehkä niitä ei silleen ihan hirveän paljon kuitenkaan ole. Kyllä se lisääntymään päin on kaikki niin kuin ollut tässä sosiaalisen median kehityksenkin aikana, että on niin kuin nykyisin matkapuhelimiin on tullut siis kaikki kielituet ja tämän tämmöiset merkistötuet, että pystyy niin kuin kirjoittamaan pohjoissaamenkielisiä merkkejä. Ja siitähän se niin kuin on se kehitys lähtenyt heti, kun se on mahdollista teknisesti ollut, että laitteet sitä tukee ilman, että tarvii olla kauhean kova kikkailemaan tekniikan kanssa, niin kyllähän se on yleistynyt. Se on tietenkin se ensimmäinen steppi, että se on mahdollista, niin se yleistyy. Pelikulttuuri on yksi tapa tuoda saamen kieli paremmin nuoremman sukupolven ulottuville. Pelien avulla voidaan opettaa kieltä hauskalla ja interaktiivisella tavalla. Mitä minä olen huomannut näissä pelin kehittämisen tapahtumissa esimerkiksi on siis se, että pohjoissaamen kielellä on näissä yllättävän iso rooli. Et silloin kun järjestin ihan ensimmäistä sitä nuorten peliohjelmointikurssia silloin 2017, niin siellä oli siis suomenkieliset vetäjät ja näin poispäin ja tuli nuoria sitten ympäri saamelaisaluetta ja myöskin Etelä-Suomesta, niin jotenkin itsellä oli semmoinen ehkä ajatus, että se valtakieli tahtoo näissä usein jyrätä, mutta mitä pidemmälle me päästiin tässä tekemisessä, niin siellä kävikin itse asiassa tämmöinen merkillinen päinvastainen ilmiö, että pohjoissaamen kielestä tuli semmoinen pääkommunikaatioväline siinä pelinteon yhteydessä ja se oli silloin minusta jo niin järjettömän mielenkiintoista, että miten tämä niin kuin menikin vastoin sitten näitä oletuksia. Ja tämä on toistunut oikeastaan joka kerta. No Sami Game Jam siellä nyt tietysti hallitsi englanti, mutta se on yleistynyt yhä enemmän, mitä enemmän me niin kuin näitä on järjestetty. Ja nyt näissä tämänvuotisissa niin taitaa olla englanti vähemmistökielenä, vaikka siis oli niin kuin kansainväliset vetäjät, niin englanti oli siellä pienemmässä roolissa kuin pohjoissaamme. Että se on niin jo tavallaan ottanut semmoisen vankan jalansijan näissä, mitä minä olen ollut tekemässä. Ja musta se on aika niin kuin, siis sekä yllättävää, mutta aivan järjettömän hienoa kyllä. Saamen kieli näkyy myös itse peleissä yhä enemmän ja enemmän. Saamen kieli näkyy nykyisin peleissä yllättävänkin taas enenevissä määrin myöskin. Siis toki niissä, mitä me ollaan tehty, niin niissä saattoi olla sitten esimerkiksi Saami Game Jam -peleissä, niin saamen kielellä oli niin, ja Suomessakin puhutuilla näillä kolmella saamen kielellä, niin oli jonkunlainen rooli melkeinpä joka pelissä. Että yhdessä pelissä oli kaikki kolme kieltä edustettuna ja näin. Että kyllä se sinne niin kuin selvästikin hakee, mutta siellä tietysti kun tehtiin niin kuin englannin kielellä tätä itse pelin kehittämistä sen takia, että oli osallistujia ympäri maailmaa, niin kyllähän sekin sitten, englantikin siellä on sitten läsnä ihan yhtä lailla. Mutta se, että sitten oli tosi paljon, esimerkiksi saamen kieli on läsnä niin kuin tälleen puhuttuna kielenä, ei tekstuaalisesti välttämättä, vaan että se on puhuttuna kielenä, mikä on siis tämmöinen ehkä helpommin ymmärrettävä kuin se, että vaikka tekstitettäisiin englanninkielistä puhetta pohjoissaameksi. Että se ei välttämättä esimerkiksi sitten niin kuin ihan kaikille saamelaisille ole niin helppoa lukea sitä pohjoissaamenkielistä kirjoitettua kieltä, mutta sitten puhe on yleensä semmoinen, että se menee niin kuin sukupolvesta riippumatta, niin on helpommin ymmärrettävää. Ja tämä on siis ihan senkin takia, niin esimerkiksi nyt tässä, milloin julkaistiin Skabma Snowfall, tämä niin kuin Suomessa tämä saamelaiseen kulttuuriin pohjautuva peli, niin siinäkin ääniraitanahan on siellä pohjoissaame ihan, ja tekstityksiä sitten löytyy monella kielellä, mutta se on niin kuin hyvä, että siitä on tullut tavallaan tämmöinen tietyllä tapaa jo, ei nyt standardi, mutta siis tapa toteuttaa. Skabma Snowfall on seikkailupeli, joka pohjautuu saamelaiseen mytologiaan ja tarinaperinteeseen. Peli on ääninäytelty kokonaisuudessaan pohjoissaameksi. Pelissä pääsankari Ailu löytää vanhan piilotetun rummun ja tulee tahtomattaan vedetyksi mukaan itseään isompien tapahtumien keskelle. Rumpu avaa kadotetun yhteyden luontoon ja henkieläimiin. Samaan aikaan alkaa alueella levitä mystinen sairaus, joka tartuttaa niin kasvit kuin ihmiset ja eläimetkin.
Rummun ansiosta Ailu on nyt ainoa, jolla on keinot pelastaa kaikki ja pysäyttää taudin leviäminen. Ele, ellin äikä, kullan trumppu tjaskima tän tolla kättis. Pivtsi jo äiki kulla tän faas. Leo juokamain mun sahtan tahkat. Puoreet suu. Kulttuuri ei ole pelkkä puku tai symboli. Kieli ei ole pelkkää puhetta. Se on perintöä, historiaa, arvoja ja tarinoita. Tarinoita, jotka kertovat kansan syvimmistä juurista ja yhteydestä maahan. Digitaalinen aikakausi avaa ovet uusiin mahdollisuuksiin, mutta myös vastuuseen kunnioittaa ja ymmärtää kulttuureita ja kieliä oikein. Jokaisen toimijan, olipa kyseessä sitten nuori tai vanha, tulee pysähtyä miettimään, miten he voivat kohdella kulttuureja ja kieliä kunnioittavasti ja ehkä oppia niistä jotain. Maailma on rikas sen monimuotoisuuden ansiosta. Säilyttämällä ja ymmärtämällä ja kunnioittamalla jokaista kulttuuria ja kieltä voimme rakentaa yhtenäisemmän, ymmärtäväisemmän ja rikkaamman tulevaisuuden kaikille.